ensin tämmöisen laulun kuin Kevät koivu, joka on toi Olavisen luotin oli tänne tuonut. Ei nyt mitenkään ollut tarkoitus tämä tässä omalla laulullani aloittelen, mutta hän nyt jotenkin tykkää siitä, eikö se näin ole? Ja kyllä minäkin sitä tykkään, se on Aino Lehtisen sävellys. Niin, joo, mä silloin joskus kauan sitten sieltä Rauno Lehtinen säveltänyt sen semmoiseen elokuvaan kuin Vodkaa komissario Palmu, jossa mulla oli kunnia se sitten esittää. Ja kuka sanat oli tehnyt? Kari Tuomisaari. No nyt, Kevät koivu. Taittunut selkä talven on, sydämein on niin maltiton. Taas kevät koivu on täynnä hiiren korvia. Parin saa